Tänään olisi tarkoitus nyt laittaa nämä tavarat ihan oikeasti omille paikoille. Olisikohan tämän maton pitänyt olla se koko isompi? Toisaalta täällä ei ole vielä kaikki huonekalut silleen pystyssä, että ei tiedä. Ehkä se ei olisi edes mahtunut. Mä ajattelin, että tämä pienempi olisi vähän parempi, kuin muuten se veisi liikaa tilaa. Mutta mä alan ole aika suhkot valmis mielestäni. Tää on kirpparilaatikko. Kun mun kirppari tosiaan vieras, niin mä vien ne sit sinne. Mutta joo. Oon mä aika tyytyväinen tähän päivään. Voisi varmaan lähteä nyt sitten ulos. Sitten ne pitääkin riittää sillä juuri noin. Roskaa on kyllä älyttömän paljon. Siis tää mun keittiö. Wow. Kämppä. Nähdään myöhemmin. Hei vaan kaikille! Minä en ikinä tullut äänestä.